No Etelä-Pohjanmaan ruokamaakunta on mulle tosi tärkeä. Nyt kun asuu täällä ja leipomotoiminta on täällä ja kaikki muukin, niin se tuo niinku identiteetin vielä. Me ollaan täällä niinku ruokaprovinssissa, eli suoraan, no se on se pellolta pöytään asti. Niin. Sitten täällä on niinku panostettu maakuntatasollakin tähän kehittämiseen ja se on ihan kärkihanke koko Etelä-Pohjanmaalle. Niin se on juuri se. Oi, tää on ihan sydämen asia mulle nurmolaissyntyisenä, nykyisenäkin nurmolaisena kautta seinäjokisena. Kyllä se merkitsee mulle niitä runsaita vileviä peltoja, juurevuutta, ruoantuotantoa maakunnassa, olkoon kyse sitten maito kautta, liha kautta, kasvikset, niin sitä monipuolisuutta ja runsauden sarvea, puhdasta ruokaa läheltä, tuttua ja turvallista ja myöskin sitä, että uudet trendit on otettu huomioon sen vanhan, hyvän, perinteisen rinnalla. Mutta on hienoa, että EP on ruokamaakunta. Olen osaltani valmista kyllä kehittämään myöskin niitä tuotteita käyttämään ja niitä myöskin viemään eteenpäin. Puhdasta ruokaa. Lähellä tuote. Myös poikani on tuottajana, maidontuottajana. Sitä on aina kotimaista. Kaikkea. Ja jos on vaan lähellä tuotettua, niin vielä parempaa. No se merkitsee kyllä mulle tosi paljon. Eli mä oon itse saanut 37 vuotta toimia ruokapalvelualalla työssä eri tehtävissä Etelä-Pohjanmaan alueella ja sitä kauttakin ruoka on niin kuin tosi lähellä sydäntä. Ja ruokamaakunta merkitsee mulle tietysti eteläpohjalaisia perinteitä raaka-aineiden ja ruoanvalmistusten suhteen ja tietysti myös sitten semmoinen suomalaisuus tulee vielä laajemmassa näkökulmassa, jos miettii, niin siinä esille myös eteläpohjalaisuudessa ja siinä raaka-ainevalinnassa ja ruoanvalmistuksessa. Ne on semmoista tietynlaista ruokakulttuuria, mikä mulle on tosi tärkeää ja pyrin kyllä niin kuin ihan kaikessa toiminnossa viemään sitä myös tuleville polville esille, kun tärkeää on pitää kiinni sitä omasta ruokaperinteestä. Toki tulee paljon uusia raaka-aineita ja muitakin tänä päivänä, mutta jossain pohjalla kuitenkin olisi se omakin näkemys siitä omasta ruokahistoriasta, mikä on tosi tärkeä asia. Ja sen lisäksi vielä Etelä-Pohjanmaan ruokamaakuntana, niin täällä on myös erittäin laadukasta koulutusta, ihan perustutkintotason koulutuksesta ylempään korkeakoulututkintoihin saakka. Ja työllisyys on alalla hyvä, että ei tarvitse lähteä, kun on kouluttautunut, niin voi tehdä kokin tai tarjoilijan työtä täällä omassa maakunnassa tai tehdä sitten asiantuntijatöitä sitten myös täällä omassa maakunnassa, että sitä on myös se ruokamaakunta. No joo, täällä Etelä-Pohjanmaalla asun itse ja tämä ruoantuotanto näkyy tässä tietenkin ympärillä, on peltoja, on navetoita, eläimiä, ihan takapihallakin on eläimiä ja kyllä se merkitsee paljon, että tää on niinku kaikki maisema, täällä on paljon työpaikkoja myös sitten ruoantuotannossa on isoja. Isoikin yrityksiä. Tärkeä asia kaiken kaikkiaan. Meillä on täällä monenlaista lähiruokaa, meillä on maataloutta. Yleensä aina kun itse ostan jotain, jos se on lähellä tuotettua, niin ilman muuta ostan. Sillä me tuetaan meidän omia viljelijöitä, ruoka on puhdasta, terveellistä, turvallista. Se on erittäin tärkeä asia. Todella tärkeä. Tällaisetkin paikoissa, niin kun on tällaisia toreja sun muita, niin aina ostan ja myös kasvatan itse ruokaa. Etelä-Pohjanmaan ruokamaakuntana on varmasti Suomen ehkä tärkeimpiä. Täällä on erittäin monipuolista. Täällä on vähän laidasta laitaan tuotantoa, lihatuotantoa kaikkialla ja peltoviljelyä kaikkia ja myös vihannekset, sokerijuurikkaat ja muut. Eli erittäin merkittävä maakunta ruoantuotanto ajatellaan. No Seinäjoki on mukava, että tämä on kätevä ja tämä ei ole niin ruuhkainen, että tämä asiat hoituu ja tunnetaan hyvin toisemme, niin en mä tiedä, ei parempaa voisi olla. Mä näen, että Seinäjoki on pääkaupunkina tämmöinen kokoava voima. Se on se elinvoiman keskus ja sykkivä sydän. Myöskin niin, että jos mä ajattelen koulutusta ja opiskelua, ruokamaakunnan eri osaamistarpeisiin, niin kyllä tässä kohden Seinäjoki myöskin on ehkä semmoinen sydän tälle osaamisen kehittämiselle maakunnan tietysti kampusten lisäksi. Ja Seinäjoki on kumminkin riittävän iso ja siellä on hyvä infra, joka tukee sitten myöskin tätä koko ruokamaakunnan tuotantoa, jalostusta ja myöskin sitä kaupallisuutta. Että kaupunki paikallaan kyllä tässä kohden.
Seinäjoki on mun mielestä, ensinnäkin mä oon tosi ylpeä siitä, että mä saan sanoa, että mä oon eteläpohjalainen ja Seinäjoelta. Ja aina aika usein myös tuon tätä ruokamaakunta-termiä esille, missä vaan ikinä on siihen mahdollisuus, että se on mulle myös semmoinen aika merkittävä rooli. Täällä on isoja elintarviketeollisuuden tehtaita, jotka jalostaa meidän hienojen alkutuottajien tuotteita ihan paikan päällä. Että arvostan niin kuin tosi paljon sitä meidän lähialueen tuottajien työtä ja sitä ruokaturvaa, mikä tänä päivänä nousee monissa asioissa esille, niin meillä on se täällä Etelä-Pohjanmaalla niin kuin tosi lähellä, että muistetaan se aina ja tehdään sitä. Alkutuottajat tekee tosi arvokasta työtä ja täällä on tosiaan ne elintarviketehtaat, jotka jalostaa sitä asiaa sitten eteenpäin ja kuuntelee sitten alan toimijoita ja tuote kehittää niitä tuotteitaan sitten sen mukaisesti. On kyllä ylpeä eteläpohjalainen. No Seinäjokihan on vilkas kaupunki, paljon tapahtumia kesäisin ja siellä Seinäjoella on sitten atriat ja muut, että mukava kaupunki. No Seinäjoki nyt on tietenkin se keskus, että varmaan yksi syy, minkä tekee ruokavirasto aikoinaan tuli Seinäjoelle, oli juuri tämä. Ja kuitenkin Seinäjoki on elintarviketeollisuuden aikamoinen keskittymä, että on Atria ja Valio ja sitten tässä lähellä tietenkin tätä aluetta on Juustoportti, joka nyt ei ole Seinäjoella, mutta kuitenkin maakunnan erittäin merkittävä maaeron jalostaja.